Niin, hei kaikki katsojat ja tänään minä kerron teille saduun ja Satu kertoo Matista, joka on kotoisin Nurmeksesta ja eräänä päivänä Matti päätti lähteä retkelle, kulttuuriretkelle siihen naapurikuntaan Lieksaan ja Lieksassa on pitkä on se katu siinä ja siellä Matti käveli vaan edestakaisin ja mietti, että mitähän täällä Lieksassa oikein näkyy ja eipä siellä niin yhtään ketään, mutta sitten yhtäkkiä sieltä viereisestä porttikongista niin alkoi kuulla ääni, että tuleppas käymään täällä. Ja Matti päätti mennä katsomaan, että mitä sitä löytyy. Ja siinäpä olikin tämmönen, näinpä piirrän, niin siinä oli tämmönen nyrkki. Näin nyrkki alkoi puhua Matille ja nyrkki puhui Matille kaikenlaisia asioita, että Lieksalaisille ja Lieksa on ja Lieksana pysyy. Ja niin Matti kuunteli nyrkkiä. Batteri loppuu, niin kun teemaan kuuluu. Ota vaan naamari pois.